Siksi, koska se on perinteisen lääketieteen ja luonnontieteiden välistä, että voi tutkia tautimekanismeja ja uusia lääkkeitä ja hoitomuotoja, mutta sitten ei ole suoraan lääkärin työ. Olen ollut kiinnostunut mikrobeista, ihmisen perimästä ja soluista suunnilleen niin kauan kuin olen tiennyt, mitä ne ovat. Minä olen ollut aina kiinnostunut ihmisestä, ihmiselimistöstä, terveyden ja sairauksien synnystä ja elimistön toiminnasta. Silloin kun aloitin opinnot, niin toivoin, että näissä opinnoissa pääsis käytännössä tekemään todella paljon laboratoriotyöskentelyä. Ja nytten 3 vuoden opintojen jälkeen voin todeta, että näissä opinnoissa päästään todella paljon käytännössä tekemään ja käytännössä tutkimaan niitä samoja ilmiöitä, joita meille on teoriatasolla opetettu luennoilla. No ehkä semmoista, että pääsee just itse paljon tekemään laborassa ja tykkään tehdä paljon käsillä, että ei ole pelkästään semmoista kirjasta pänttäämistä. Että sais vahvan osaamisen tälle alalle ja varmuuden siihen tulevaan työelämään. Täällä biolääketieteen opinnoissa meillä on aika laajat ja monipuoliset oppimisympäristöt. Et meillä on opetusta ihan laboratorioissa, sit on normaaleja luentokursseja, sit on myös näitä nettipohjaisia kursseja ja oppimisympäristöjä. Meillä on luento-opetusta luentosaleissa, sitten on pienryhmäopetusta seminaarisaleissa. Päästään labraan soveltamaan sitä luennoilla opittua ja harjoittelemaan niitä käytännön taitoja. Ja sitten päästään myös tutkimusryhmiin. Tällä hetkellä ainakin tuntuu, että toi tutkimusmaailma kiinnostaisi tosi paljon just, että miten joku sairaus syntyy ja minkälaisilla hoitokeinoilla siihen voitaisiin vaikuttaa. Tulevaisuuden suunnitelmat ei ole itselle vielä ihan täysin selkeät. Tämä koulutusohjelma tarjoaa niin laajat mahdollisuudet työllistyä akatemian puolelle kuin myös yrityksiin. Että pääsin semmoiseen työhön, joka on luova ja itsenäinen ja että pystyisi olla joskus töissä lääketieteen tutkimusryhmässä. UFissa on tosi tasokas terveysalojen opetus. Ja lisäksi Kuopio on kaupunkina ihan huikea, olin sen todennut jo aiemmin, joten valinta oli siinä mielessä luonnollinen. Itä-Suomen yliopisto on tosi niin kuin mulle sopiva yliopisto. Ja tämä on paras yliopisto opiskella biolääketiedettä.